Okei, mun siis lähtee juna Lappeenrantaan tossa vartin päästä. Ja nyt minun pitäisi niinku lähteä sinne. Ja missä mun takki on tuolla? Koska tuolla on niinku pakkasta. Mokka jää. Joo. Onneksi juna-asema ei oo niinku kaukana, mä asun basically sen vieressä. Onks mulla nyt kaikki mukana? Mun piti vielä yksi lahja. Sitten se on mukana. Mulla on lompakko mukana, kuulokkeet, huulikilto ja puhelin on tossa. Onko saturi? On saturi. Okei. Kengät jalkaan. Meillä on tämmöset... Mene kiinni. Tämmöset ihan basic vihreä... ruskee... kengät. En mä tiedä. Apua! Siis niinku nyt pelottaa, että me on myöhässä sieltä junalta. Niinku oikeasti, koska niinku... Lähtee vartin päästä, tuolla on liukasta. Se on suht vaikea kävellä. Mut ei se haittaa, you know. Okei, mokka, minä lähden, moikka! Minun porukat ei siis käydään kotona. Okei, nyt minä lähden kävelemään sinne. Koska niinku... Tässä on vähän kiire. Täällä on kans vähän viileä, koska mä nyt laitoin vaan tän välikausitakin. Täällä on siis niinku ihan lunta. Mutta ei se nyt haittaa. Okei, ehkä mä en olekaan myöhässä sieltä junaa, mä vaan ylireagoin. Täällä on nyt ihan hirveästi näitä autoja. Niitä ei ehkä kuulu tää ääni, mutta... Joo, siinä on ehkä 200 metriä. Mulla on tässä niinku... 10 minuuttia aikaa. Olkaa autot hiljaa! Oikeesti tässä ei kuulu mitään. Kaikki autot tulee nyt. Siis jos mä nyt tässä nyt missaan sen junan, niin mä en sinne Lappeenrantaan pääsemässä, koska ajokorttiahan en minä omista ja joo. Ja porukat ei oo kotona, eikä ne pääse heittämään. Että oikeesti olkaa hiljaa autossa. Minä koitan kuvata, ettekö ymmärrä. Niin joo. Tossa on se junaraide. Ehkä mä pääsen sinne. Paitsi mun pitää kävellä sit siellä laiturillakin jonkun matkaa. No. Tuolta tulee taas auto, voi rutto. Mutta mä sitten laitan päivitystä, että kerkäsinkö junaan vai en.